No niin, elikkäs tässä on työn alla semmonen sokeroituja inkivääriä, jotka auttavat meripahoinvointiin. Me tarvitaan siihen tietenkin inkivääriä, sitten vettä ja sokeria. Siinä itse asiassa ovat ne tärkeät asiat. Eli aloitetaan sillä, että kuoritaan tämä inkivääri. Ihan minkälaista työkalua haluan itse siihen käyttää. Minä käytän nyt tällaista. No niin, eli nyt se on kuorittu. Se näyttää täältä. Otettu ne kuoret pois. Ja seuraavaksi aletaan siivuttaa niistä hyvin ohutta siivuja. Tämän tapaisia, hyvin ohkaisia. Ja tehdään se kokonaan. Nyt se on kokonaan leikattu, eli tuossa oli tuo kokonainen inkivääri oli 185 grammaa ja tarkoituksena on saada 1,25 desiä. Ja nyt kun se on pilkottu, laitetaan kattilaan vesi. Ja vettä oli 3 desiä 75 ja sokeria sama 3,75 desiä sokeria. Sitten kiehutetaan tää sokeri tänne ihan liukenemaan. Sitten kun sokeri on liuennut tähän veteen, lisätään inkivääri. Nyt se sokeri on liuennut sinne, enää pohja ei rahise, joten voidaan lisätä sitten noin inkiväärit. Ja näitä inkivääriä keitellään sitten 45 minuuttia, niin kauan että niistä tulee pehmeitä ja joustavia. Veden ei tarvitse kauheasti kiehua, kunhan se on riittävän kuuma ja pikkusen poreilee. Se on ollut sitten puolet 45 minuutista, eli 22 minuuttia ollut tässä näin kiehumassa tällainen hiljalleen. Ei tämän suurempaa kiehumista. Välillä on hyvä sammuttaa, että ei kiehu liikaa ja kansi päälle. No niin, nyt tätä on kiehutelluutu just se 45 minuuttia ja samalla tähän liemeen muodostuu tämmönen siirappi. Se kannattaa ottaa talteen, sitä voi käyttää sitten vaikka teehen tai mihin nyt ikinä haluaa käyttää, vaikka jäätelön kanssa tai mielen mukaan. Sitten otetaan seuraavaksi nämä siivilän läpi, nämä inkivääripalaset. Eli mulla on tässä siivilä, mulla nyt ei ollut muuta kuin tämmönen. Siihen käy sitten sellainen tiheämpi reikänenkin ja sitten alle lautanen, mihin sitten valuu ylimääräiset. Eli otetaan täältä kattilasta näitä inkivääripalasia. Ja antaa se valuttaa jäljelle jäävä siirappi. Ja se kannattaa sitten ottaa talteen. Se on erittäin hyvää teen kanssa tai sen sellaisessa. Niin, mä otin talteen sen siirapin. Se on täällä näin pienessä kulhossa. Siitä tuli vähän päälle desilitra. Sitten mä siivilöitin nämä inkiväärit ja mulla on tässä alla leivinpaperia, joten mä alan latoa niitä yksitellen tähän näin inkiväärejä leivinpaperin päälle kuivumaan. Ja ne saa olla tässä sitten puolisen tuntia.
Eli nyt ne on saatu ladottua tuohon leivinpaperin päälle ja annetaan sen jäähtyä ja vähän kovettua siinä sen puolen tunnin ajan. Ja seuraavaksi kastetaan ne sokerissa ja sitten se alkaakin olla valmista. Nyt ne on ollut jäähtymässä puoli tuntia ja laitetaan seuraavaksi sokeriin. Pyöritetään näitä. Tästä näin laitetaan ne tänne sokerin päälle. Ja pyöritetään niitä sokerissa. Niihin tarttuu sitten sokeri. Kaikki tehdään samalla lailla. Tällaisia niitä sitten tuli. Erittäin terveellisiä ja toimii monenlaisiin vaivoihin. Ja tässä tapauksessa matkapahoinvointiin merellä, eli meripahoinvointiin, kun me olemme vedessä. Sitten kun tulee isompia aaltoja ja saattaa voida pahoin, niin tästä on apua. Inkivääri. Erittäin hieno tuote ja tuoksuu erittäin hyvälle ja maku todella ihana. Kannattaa tutustua. Nämä ovat todella hyviä.